Faktahan on se, että kaikkein kalleinta sisältöä on sellainen, jota kukaan ei kuluta. Kuulin tämän markkinointiviestinnän vanhan totuuden taas tällä viikolla tilaisuudessa, joka keskittyi someviestinnän tulevaisuuteen. Yritykset ja yhteisöt tekee valtavasti omaa sisältöä, joka on suunnattu asiakkaille, jäsenille, henkilöstölle ja kumppaneille. On verkkosisältöjä, podcasteja, videoita ja kyllä, vielä painettuja lehtiäkin. Ja osa niistä on hyvin korkeatasoisia. Sisällön tuotanto on kaikkein tyypillisin osa viestinnän ammattilaisten toimenkuvaa. On siis tosi iso kysymys, käytetäänkö sisältöä, johon on laitettu paljon ammattitaitoa ja aikaa, vai hautautuuko se firman intraan tai verkkosivuille. Yksi keino saada sisällöt liikkeelle on käyttää apuna somevaikuttajia. Tästä kuulin hyviä esimerkkejä Ping Helsingin tilaisuudessa keskiviikkona. No mitä sitten pitää ottaa huomioon valittaessa oman viestin sanansaattajia? Noukin keskusteluista 3 pointtia. Arvot. Valitse vaikuttaja, jolla on sama arvopohja kuin sinun organisaatiolla. Vastuullisuus. Anna vaikuttajalle oikeat faktat ja tue, jos tulee kritiikkiä. Luottamus. Uskalla päästä irti totaalisesta kontrollista. Näihin tunnelmiin hyvää perjantaita.